on meidän esikoinen ja kovin odotettu lapsi ja mainio tyyppi kyllä ollut pienestä pitäen. Ahtin puhe oli sellaista omaa kieltä. Neuvolassakin pitkään odoteltiin vaan, että jospa sitä puhetta alkaisi siltä tulemaan vähitellen ja että kyllä tässä vielä voidaan seurailla ja näin poispäin. Ja sitten kun sitä ei vaan itseksiään tullut, niin sitten lähdettiin vähän sitä selvittelemään. PRT poikkeaa ihan totaalisesti kaikista muista menetelmistä. PRT:ssä itse asiassa opetetaan vanhemmat toimimaan niin, tai lapsen lähipiiri toimimaan niin, että puhetta vahvistetaan ja tuetaan tilanteessa missä tahansa. Soita äiti. Äiti. No mehän aloitettiin leikkimään ja sitten aloitettiin käyttämään iskusanoja ja hakemaan lapsen kontaktia siihen, että saadaan ensin hänen huomio siihen asiaan, tai paremminkin niin päin, että missä hänen huomio on, niin siihen itse hakeudutaan. Ja saatoin ottaa ne hahmot itselleen ja näyttää sieltä vaikka, että possu. Ja sitten kun hän sitä sanaa tavailee, niin sitten saa sen possun ja voi laittaa sitten junan kyytiin tai auton kyytiin. Lapsi ohjaa tilannetta koko ajan. Lapsi päättää, mitä tehdään. Jos PRT-salissa on vaikka 2 lelulaatikkoa, ja lapsi on ryntäämässä toisen lelulaatikon luokse, niin ohjaaja ryntää vielä nopeammin ja sulkee laatikon ja avaa laatikon vasta sitten, kun lapsi saa jotenkin ilmastoa halunsa saada lelu sieltä. Tilanne jatkuu leikkimällä, vahvistamalla sitä puheintentiosta ja haluttua käyttäytymistä. Anna vihreä. Anna vihreä. No Ahti puhuu vuodenvaihteessa semmoinen 20 sanaa. Ja nyt hän varmaan puhuu 300–400 sanaa, että on siinä valtava muutos tapahtunut alle vuoden sisällä. Sehän on tämä PRT-juttu semmoinen, että enempikin siinä koulutetaan meitä aikuisia. Kaikki, mitä PRT:ssä tapahtuu, videoidaan. Se johtuu siitä, että mehän itse asiassa tutkimme aikuisia, miten aikuiset toimii. Joka ikinen tapaaminen käydään läpi vanhempien kanssa niin, että me tsekataan ihan tsekkauslistan kanssa sitä, että onhan kaikki mennyt oikein. Huomataanhan me varmasti kaikki kommunikaatioyritykset, onhan vahvistus positiivista, suoraa, välitöntä, otetaanko vuoroja, vahvistetaanko osattuja asioita. Ymmärtääkseni kuitenkin hyvin monenlaisille lapsille monenlaisissa pulmissa PRT voi tuoda apua. Varmaan ne meidän huipputulokset on sitä, että autismidiagnoosi on väistynyt, muuttunut ehkä dysfasiaksi. Ja lapset, jotka ovat olleet siellä kehitysvammapuolella käyneet erityiskoulua, ovatkin nyt sitten vaan tuettuna ihan normaaliopetuksessa. Ja tällä hetkellä mietitään näiden meidän ensimmäisten lasten kanssa, tai nuoriahan he nyt jo ovat, mietitään nuorten kanssa, että mikä se onkaan nyt peruskoulun jälkeen se paikka, kun pystyy jo miettimään ihan oikeasti, mitä haluaa tehdä. No sehän olisi ihanaa, että jos PRT:tä olisi jotenkin saatavilla tai sen osaamista olisi laajemmalti. Silleen näkee sen, että se toimii. Että se on ollut tietysti semmoinen kannustava juttu. PRT-keskuksen toimintaan pääsee mukaan ilman muuta myös niin, että ottaa yhteyttä meidän työntekijöihin. Olipa kyse sitten perheen kuntoutusjaksosta tai ammattihenkilöstön koulutuksesta, PRT-tutustumispäivän kouluttamisesta, mistä tahansa, niin tänne vaan yhteyden ottaa.